tosiaan 96 vuoden peliin. Mm-hmm. Tällaista se on ollut siihen aikaan. K-K-K-klaani. Ei sitä sen. Mikä se on? Keskikaljakommando. Keskikaljakommando. K-K-K. Se on onko O-K? K-K. Mikäs tuolla on? Se on toi bonus. No, oliko Vertti bonus? Kyllä oli. Kyllä oli Vertti. Vertti bonus. Siellä on vielä se. Oo. Toli Vertti. On vähän kyllä silleen kömpelempi ohjaus kuin mitä Marjossa. Jep. Miten sä et saanut sitä tynnyä? Tosta. No ei, mun piti heittää. Kaveri, joka on sille tynnyrissä oottanut sua vuosisadan nyt. Koko elämänsä oottanut. Koko elämänsä oottanut sua tynnyrissä. Tuut ja viskaat. Naurattaa tää ääni näyttelyssä. Tää harrastaa muu palkki. Michael Jackson on herän henki. Kyllä. Vähän eri ihonväri tällä kertaa. Vähän joo. Ei halunnut olla kumpaakaan rotua. Piti keksiä omaa. Last pick. Sitä ei kyllä saa tapettua. Michael Jacksonin. Niin, miksi noin tää muun valkkia tuu? Mä kiikka tollakin vaan muun valkkia. Oh my god. Kysyt, miksi nää liskot on niinku etämässä oikeesti tää muun valkkia täällä ja toi rinnettä pitkin niinku. Siis niinku oikeesti. Niinku. Smooth criminal. Jep. Seuraa banaani. Niin. Mikä Dumbo siinä. Onko se Dumbo? Joo. Lähden lentoon. Miksi mä oon joku helvetin Dumbo? Jaa. Jonnet ei muista Dumboa. Ei muista. Jonnet ei muista. Katsotaanko muuten, kun siitä on tulossa nyt leffa siitä viidakkokirjasta? On vai? Joo. Siitä saat. Sika! Oho. Ei, siellä on rotta. Tee sitä äläpä. Täällä ei mitään. Sä et varmaan sitä pysty tappaa. Okei. Okay. Ja sitten toinen. Kärsee nenää kosketti. Jep. Sä tuhoot. Rää tuhoo mun tynnyri. Nyt riippaa kotona. Ei kun mä käännyn takaisinpäin, kato. Tää on rankka.
Saanko mä tosta puhuttua? No eipä tiedä. Ota se! Me vasin. Siitä. Tuli hirveellä pomppulaavilla. Yeah. Good man. Siitä punainen kulma.